Herve! Klip-klop, klip-klop, hevonen on pop. Joten hampaaton läski tällä kertaa maistelen histamiinia. Elikäs täällä on tarjolla hevoisen jauhenlihaa. Sitä syödään tässä nyt sitten raakana, koska minä olen raaka jätkä. Sieltä nyt auki. Oi, onpa se ihanan punertavaa. Eikö näytäkin herkulliselta? Maistuisi varmaan niin sullekin. Otetaanpa siitä harukalla kynttiä. No, maistetaanpa. Hyvin mielenmakuista. Ei ole kyllä mitenkään hirveästi rasvaa tässä Isla J. Bravessa. Mutta ihan hyvää pollea tämä on. Joo, kyllä minä suosittelen hevoisen jauhenlihaa kaikille. Minä olen täällä kyllä 4/5 arvosanaa. Helposti pystyy tämmösen päälle 300 grammaa huijasta kerralla hetuvaan. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sosasova. Hyvät päivät. Se on moro.